Okay. Se toinen vielä. Mutta missä se on? Hei Volker. How you doing? How's it hanging? Niinku tappamiset sujuu ja niin edespäin. Yltäkyllä ne riehuminen. Tuus tänne se patteri. Yes. Like a thief. Okei, tonne me ei päästä. Onko se jossain ihan muualla sitten se toinen niinku valve? Käydä tsekkaamassa. Lähteekö meillä tästä mitään vinkkejä, että minne? Ei meillä on mitään vinkkejä, missä se on. Se on liian läski tullakseen tosta, niin me ollaan nyt ihan turvassa. Ootas nyt. Teamwork. It works. Etenkin täällä. Okei, joo. Täältä me tulti. Tuolta ei pääse minnekään. Hei, alkaaks ulkona olee? Ei, se on vaan jotain kuuvaloa tai vastaan. Mieti, jos siellä alkaa olla niinku päivä. Hei, tänne. Ai, iruvi, au! Eikö täällä oo mitään reittiä minnekään muualle? Jos tää jätkä osais yhtään kertoa meille lisää. That would be great. Hei. Mitään muuta kerrottavaa. Okei. Melkein näyttää, että jotain gängimerkkejä tekis tolleen, että sillä on niinku sormet alhaalla silleen oudosti niinku, että yeah, what up young blood up in the hood and hood and shit. Okei, Walker meni just tuolla. Se on tulossa siis tänne, kaiketi. What up fag? Se menee tubee! Oush! Vittu! Okei, sori! Mä poistan sen, mä sensuroin sun haaman, älä lyö mua! Mitä sä näet, mä menin tänne? Kyllä se näki. Ei, fuck off! Tyhmä kamera, häivy sitä. Okei, mä juostan niinku paljon nopeammin ilman sitä kameraa. Painaaks se niin paljon? Tässä ei pysty nojaamaan tuota ovea vasten. Näkis vähän paremmin tuosta ritilästä läpi. Mä
kuulen sen hengityksen tuossa edelleen. Okei, nyt käydä tsekkaa, että eikö te ole varmasti... Ei ku mitä? Oh, no niin, totta kai. Mä älyn nyt, siinä on tämmönen pien rako. Sori, mä oon ihan tyhmä. Mä vähän vaikka skippaan sitä videota, niin siinä ei mei. Hei, kukas? Mikäs meno täällä on? Okei. Okay. Joku kai pölli tai söi jonkun avaimen ja nyt tää aikoo pestä kaikki, jotta se löytää se. Hyi hitto. Okei, okay, noin, toi tosta päälle ja voiko tänne taakse mennä piiloon? Ei voi, MGS 2 se olisi voinut. Nyt juostaan. No complaining. We have to wash every little... Joo, okei, okay. Putsa se ihan rauhassa. Ei kun ei se mahu tänne, kun se on niin läski. Hyvä. No niin, nyt me saan ne sprinklerit päälle ja me päästään sinne kafeteriaan. Kahvilaan. Mikä meno? Oh! Kamera pois, sitä tarvii nyt. Päivistä nappin, fuck yeah, like a boss. Vittu, se just tuli sinne. Äkkiä tänne. Jee! Yeah. Pitää olla aika nopea dietti nyt, että pääset tänne. Hähähä. Väärä suunta. Mä näen mitään kun sataa. Kamera menee paskaksi. Wow. Onko se yksi täällä vielä vai? Eipä näy. Ehkä se masentui ja kuoli pois. Okei, sinähän sä ootkin. No. Mikäs idea tossa oli? Ouch. Ruoka haluaa vaan. Kahvia. Ei mennä sinne vielä. Tsekataan, jos täällä on jotain pöydällistä. Okei, tässä on yksi näistä ruokahisseistä taas. Traeger käyttänyt niitä näiden saalistamiseen. Okei, okay, mun pitää mennä joko tonne tai tänne. Otetaan riskiä, mennä tänne. Siinä pöydällä oli jotain jännä. Mitäs tässä on, katsotaas. Siinä on kulho tänne sormia. Mitä? Ai se... I've said it before, but fuck this place. I've still got those fingers left. Joo. Et halus lainaa siitä pari, pistää kiinni omiin. No vittu, täällä ei enää yhtään mitään. Mitäs täällä on? Vähän papuja. Taitaa olla lähinnä piilopaikka. Uskoisin, joo. No pidetään ovi auki, jos pitää mennä tulla tänne joskus. Missä ne Johnson Brothersit oikein on?
tuossa lukee. Okei, tuossa on varmaan jotain ranskaa taas. Hei, joku laitto, oliko se taistelukala vai taistelunaama vai mikä se oli? Hitto, taistelukala. Kirjoitti jotain, että tässä on niinku ranskaa noissa nimen lapuissa. Tai sit mä oon vaan tyhmä ja siinä on jotain ihan muuta. En mä halua pihalle vielä, mä haluun tsekkaa tän toimista. Okei, luetaan se hetki. Okei, jotain liittyen siihen niinku ohjelmaan, missä ne käytti kaikista justiinsa sitä... Kuka se nyt olikaan, ketä ne muutti, niin että se tavallaan sen ajatukset istutettiin potilaiden päähän ja sillä tavalla annettiin niille niinku terapiaa. Kaiketi jotain liittyen niihin projekteihin. Mikä hitto sen nimi oli, mä en muista. No ja... Okei, ulos! Me päästään vapauteen. Okei, no täällä näkee. Hei, onks se tuolla? Moro. Ei, kun se oli vaan lyhty, mikä meni rikki. How alive are you? No mä hengitän vielä, joten kai mä oon aika elossa. Jotain uskonnollista mumbo jumbo. Varmaankin se pappi jättänyt sen meille. Okei, nämä molemmat ovet on lukossa. Tässä on pakko nyt joku vinkki, mistä me voidaan niinku päätellä, minne meidän pitää mennä. Koska täällä ei näe yhtään mitään, tää Night Visionika ei tee yhtään mitään asiaa. Mitä? Okei. Pääsikö tänne sisään? Mitä tarvii? This door needs a key. Fuck you! Hitto se lentää täällä, mikä toi ikinä onkaan. Noin. Okei, mietitään hetki. Hei, avain. Okei, mitään muuta? Battereita? Yes, hyvä. Tää vaan uusi koneeseen ja... Let's brave the wilderness. No, aukea nyt! Let's go. Ei, mene pois. Okei, tonne. Miten? Let's go. Rea, avaa se ovi! Paitsi hetkinen, se voi mennä varmasti seinien läpi. Ja se on nyt meidän kanssa täällä. Mä oon sata varma. Mä oon sata fucking varma, että asia on... Ei. Ei.